Tervepä terve, eli minä olen Koodersin Miikka ja tällä kertaa mietitään, mitä on ylläpito eli hosting. Ylläpidolla näin hosting-ajatuksella tarkoitetaan oikeastaan tämmöisiä sivutiloja, missä tämmöiset nettisivut ja muut verkossa pyörivät järjestelmät oikeastaan toimii. Jos ylläpito tulee etenkin yritykselle, joka on tärkeää löytyä verkosta, tai jonka liiketoiminta jopa jossain määrin riippuu siitä, että se näkyy verkosta, niin ylläpitoon kannattaa panostaa. Jos maksat ylläpidosta 2 € kuukaudessa tai olet muussa tällaisessa halpa hotellissa liikkeellä, niin todennäköisesti joka päivä, edes jokaisen tunnin aikana, ei välttämättä sivustot ole edes pystyssä. Pahimmillaan, kun näihin palveluihin on sitten sidottu myös sähköpostit, niin sitä kautta ette saa sähköposteja perille, ettekä pääse myöskään lukemaan sähköposteja aina kun haluatte. Ylläpidossa pätee usein samat säännöt kuin elämässä sen suhteen, että harvoin halvalla saat hyvää. Siihen kannattaa sijoittaa ja kannattaa myös miettiä, mistä päin sen ylläpidon ottaa. Että mahdollisuuksien mukaan, jos etenkin teette paikallista toimintaa, niin se on jopa maantieteellisesti lähellä se ylläpitopaikka. Tämä nopeuttaa joitakin 10 millisekuntteja muihin sitten samassa maassa oleviin, mutta kuitenkin nämä erot ajan kanssa, ne kertautuvat, etenkin jos siellä sivuilla käydään usein. Me juteltiin meidän podcastissa vähän tarkemmin tästä, että mitä kaikkea ylläpitoa valitessa kannattaa ottaa huomioon, milloin siihen kannattaa sijoittaa, onko tilanteet, milloin siihen ei tarvii välttämättä niin paljon sijoittaa. Ja hei, pysykää digitaalisina.